Joel Pohjapalo, iskitte 7-0 taululle, mitä ihmettä se tapahtui? En mä tiedä, tossa oli viikon aika hiottu noita omia kujeita tossa noin ja nyt alkaa kaikki loksata kohdalla ja puolustus omia, vaikka muutama paha tilanne siellä ekalla puolella olikin, niin silti pystyttiin pitämään puhtaan oma maaleja. Nyt alkoi hyökkäyspelkit kulkea ja viimeistelyllä kulkee, niin sieltä on ollut ne 7 munaa. Etukäteen tätä povattiin tasaiseksi kamppailuksi. Oliko vastustaja niin huono kuin numerot näytti? En mä tiedä, ei ihan niin huono. Mä luulisin, että meidän hyvyyttä enemmänkin tämä asia oli. Että hieno tulos meiltä ja nyt on hyvä mieleen lähteä sinne Islantiin pelaamaan. Niin, itsellesi ensimmäinen euroottelu ja heti 2 häkkiä, se varmasti tuntuu aika hyvältä. Joo, tuntuu tosi hyvältä, että olisi siihen voinut se 3-4 tehdä, mutta kyllä 2 tänään riittää ja siellä saa vielä pilku hankittu joka puolella radelle sitten pistetty namupassi siihen hänen maaliinsa. Että kyllä ihan nappii tämä matsi meni. Niin, eli ei jäänyt harmittaa, me knallia saatu itse päähän. Ei jäänyt harmittaa. Mitäs nyt sitten lauantaina pelit jatkuvat, Haka tulee tänne vieraaksi, eli riittääkö virtaa siihenkin peliin? Eiköhän tässä lähdetä palautumaan ja pahoitumaan, totta kai raskas peli tää oli ja katsotaan sitten lauantaina mitkä fiilikset on, mutta eiköhän tuossa viikko tauko ollut, niin eiköhän jalat taas ihan freesin sitten lauantaina hakavasti. Sinulla on ollut pieniä ongelmia jalkapöydän kanssa, miltä se oikein tuntuu? Tuossa vähän sattui oikeastaan, että oli helvetin kipeä, mutta kyllä siinä pystyi pelaamaan ja teipattuna, niin ei sinänsä, että ei se pahemmaksi tosta voi mennä, että se on vähän pettää välilaalta. Eli Burana voimalla selviää. Jotain nappii se prinkki mulle suhulla, että en tiedä mitä.